Onko Palestiinan valtion tunnustamisella mitään väliä? Tätä pohti moni kuluneen syksyn aikana, kun YK:n yleiskokouksen kynnyksellä 9 länsimaata tunnusti Palestiinan valtion. Gazan tilanne ja Palestiina nousivat jälleen kansainvälisen politiikan keskiöön. 1990-luvulla Oslon sopimuksiin johtanut Israelin ja Palestiinan välinen rauhanprosessi perustui oletukselle Palestiinan valtion syntymisestä. Viime vuosikymmenet kehitys on kuitenkin kulkenut päinvastaiseen suuntaan. Israel on laajentanut miehitystään ja kaventanut palestiinalaisten liikkumavapautta, mikä on jättänyt Palestiinan eräänlaiseen välitilaan. Valtioiden tunnustamisen juuret ovat kansainvälisessä oikeudessa, mutta käytännössä se on loppujen lopuksi poliittinen teko. Oikeudellisen määritelmän mukaan valtiolla on 4 keskeistä tunnusmerkkiä. Pysyvä väestö, rajattu alue, valtiovaltaa käyttävä hallitus sekä kyky solmia suhteita muiden valtioiden kanssa. Palestiinan kohdalla näiden kriteerien täyttymisestä voidaan perustellusti olla 2 mieltä. Samalla tunnustaminen voidaan kuitenkin tehdä myös moraalisiin tai humanitaarisiin perusteisiin vedoten, kuten esimerkiksi vastauksena räikeisiin ihmisoikeusloukkauksiin. Palestiinan tunnustamisen kohdalla tavoitteena on ollut, että se toisi uutta puhtia Israelin ja Palestiinan välisen konfliktin poliittiseen ratkaisuun. Tunnustamatta jättäminen taas olisi viimeinen niitti niin sanotulle 2 valtion ratkaisulle. Tunnustamisen vaikutukset näkyvät ennen kaikkea maiden kahdenvälisissä suhteissa. Tunnustaneet valtiot voivat solmia sopimuksia Palestiinan hallinnon kanssa ja nimittää täysivaltaisia suurlähettiläitä. Samalla niiden on myös entistä vaikeampi kiistää Israelin mahdollisia sotarikoksia. Kyse ei ole enää pelkästään miehitetyistä alueista, vaan miehitetystä valtiosta. Koska valtion tunnustaminen on luonteeltaan poliittinen teko, voivat valtiot liittää siihen myös ehtoja. Osa Palestiinan tunnustaneista valtioista, kuten esimerkiksi Belgia ja Kanada, ovatkin liittäneet tunnustamisensa ehdoiksi muun muassa vaalien järjestämisen, Hamasin aseista riisunnan tai demilitarisoinnin. Tällaiset ehdot voivat kuitenkin rajoittaa palestiinalaisten itsemääräämisoikeutta. Ja esimerkiksi vaatimus demilitarisoinnista on syvästi ristiriidassa jokaiselle valtiolle kuuluvan itsepuolustusoikeuden kanssa. Monien mielestä tunnustamisen tulisikin juuri tukea tätä itsemääräämisoikeutta, eikä asettaa sille esteitä. Koko analyysin voit lukea Ulkopoliitistin nettisivuilta ja linkki löytyy biosta.